mikä tahansa, mun mielestä jopa silmien liike on tanssia. Minä olen Hanna Poikonen, neurotieteilijä ja tanssija. Ja tässä podcast-sarjassa vien teidät matkalle läpi luovassa liikkeessä olevien aivojen. Ne asiat, mitä on harjoittanut, niin ne ei häviä minnekään, vaan ne jää jotenkin sinne oman kehon kokemukseen. Jaksojemme aikana tulemme matkaamaan aivojen syvimmistä osista aina aivokuorelle saakka. Yksinkertaisimmista liikkeen peruselementeistä, kehollisiin muistoihin ja luovuuden mysteerin äärelle. Vesilasin kurkottamisesta aina monimutkaisten koreografioiden kuvittelemiseen. Tulemme kuulemaan tanssin tekijöitä ja tutkimaan yhdessä sitä, mitä tanssijan aivoissa tapahtuu, kun hän tanssii. Syvennymme uuden tiedon valossa siihen, miten luova liike vaikuttaa aivoihimme. Nyt mä ymmärrän tästä enemmän, koska silloin se ei perustu käsikirjoitukseen tai nuotteihin, jotka on olemassa, vaan se kehitetään tyhjästä. Tanssia aivoissa. Tanssin talon neliosainen äänimatka. Vieraina Hanna Proterus, Ari Tenhula, Mammu Rankanen ja Tero Saarinen.